Siu Vespa tässä, morjes. Tänään luetaan tästä neljäs luku Amitähtien lapsikirjaa. Toi kuvausvalo ei tällä hetkellä toimi. Se nyt on välillä tehnyt, nyt ei ole pitkä aikaa tehnyt, mutta nyt taas teki ton, että se ei vörki. Ehkä se lähtee taas viikon päästä toimittaa jotain. Toivotaan. No, ei me varmaan sitä kuvausvaloa tässä tarvita. Tässä on varmaan ihan hyvä valastus nytten. Plus luetaan kirjaa, niin ehkä mun naama jättäisi nyt se tärkein. Eli me jäätiin viimeksi... Luettiin kolme ekaa osaa, nyt mennään neljänteen osaan, ja tämä nimi on poliisi. Tulimme ensimmäiselle valaistulle kadulle, kello oli varmaankin noin 11. Minä en ollut ennen kulkenut ulkona niin myöhään ilman isoäitiäni, mutta tunsin oloni turvalliseksi Ami vierelläni. Ami pysähtyi katsomaan kuuta eukalyptuspuun lehvien lomasta. Hän pyysi minua kuuntelemaan sammakkojen kurntusta, öisen sirkkojen soittoa ja meren etäistä kohinaa. Hän hengitti syvään männynhavujen runkojen ja maan tuoksua. Hän tutkiskeli mielestään viehättävää taloa, katua tai syvennystä kadunkulmassa. Miten sievät pienet katuvalot? Katso kuinka valo lankeaa tuohon köynnökseen ja kuinka antennit piirtyvät tähtitaivasta vasten. Elämästä on tarkoitus nauttia, Pete. Sinun pitää huomata kaikki, mitä sillä on antaa, jokaisen hetken mukanaan tuoma ihme. Yritä tuntea enemmän kuin ajatella. Elämän syvin merkitys löytyy ajatuksen tuolta puolen. Se on todeksi tullutta satua, se on lahja, jonka Jumala antaa meille rakkaudestaan. Hänen sanansa saivat minut näkemään asiat uudella tavalla. Tuntui uskomattomalta ajatella, että tämä maailma oli minun omani. Se arkipäiväinen paikka, jota tuskin huomasin. En ollut tajunnut asuvani paratiisissa. Kävelimme kylän keskellä olevalla torille. Joitakin nuoria seisoskeli diskon edessä tai maleksi torin laidalla. Kylä oli hiljainen, sillä lomakausi oli ohi. Kukaan ei huomannut meitä Amin asusta huolimatta. He pitivät asua varmaankin harmittomana valepukuna. Mieti, mitä tapahtuisi, jos he tietäisivät, millainen poika hän oikeastaan oli. Kaikki olisivat kimpussamme, lehtimiehet ja TV-toimittajat tulisivat. Ei kiitos, Ami sanoi lukien ajatukseni. En halua tulla ristiinnaulituksi. En tajunnut, mitä hän tarkoitti. Ensin minua ei uskottaisi, ja kun he lopulta uskoisivat, minut pidätettäisiin, koska olen tullut laittomasti maahan. Sitten minua pidettäisiin vakoajana ja kidutettaisiin tietojen toivossa. Myöhemmin lääkärit haluaisivat tutustua sisäelmiini. Ami nauroi kuvaillessani synkkiä mahdollisuuksia. Istahdimme penkille pienen syrjäisen aukion laidalle. Suunnittelin, kuinka avaruusolennot ilmestyisivät vähitellen niin, että ihmiset tottuisivat heihin. Sitten he voisivat saapua tänne avoimesti. Niin me juuri teemmekin, Ami sanoi. Mutta avoin esiintyminen. Kerron sinulle jo kolme syytä, miksi se ei käy, ja kun kuulet tärkeimmän syyn, se on vastoin lakia. Mitä lakia? Maailmankaikkeuden lakia. Teidän maailmassanne on paljon lakeja. Kehittyneissä maailmassa on myös yleisiä lakeja, joita kaikki on kunnioitettava. Eräs niistä on antaa kehittymättömien kulttuureiden kulkea omaa tietään. Kehittymättömien. Me pidämme kehittymättöminä maailmoja, joissa kolmea perusvaatimusta ei ole saavutettu. Mitä vaatimuksia? Niitä kolmea perusvaatimusta, jotka planeetan tulee täyttää ennen kuin sitä voidaan pitää kehittyneenä. Ensinnäkin pitää tuntea maailmankaikkeuden peruslaki. Kun tämä laki tunnetaan ja sitä noudatetaan, kaksi seuraavaa vaadittua ominaisuutta tulevat itsestään. Pitää muodostaa yksi maailmanyhteisö ja vain yksi maailmanhallitus. Lisäksi hallinto pitää järjestää maailmankaikkeuden peruslain mukaisesti. Tämä pienessä sivuhuomio, että tavallaan niin kuin... NS pahoilla ja hallitsijoilla, niillä on aina se globaalinen hallinto, mutta sitten tavallaan hyvillä on myös se sama juttu. Et tavallaan, että ei ole maiden rajoja ja muuta, vaan kaikki on niinku vapaata ja yhteistä, mutta se voi niinku nähdä, se on vähän niin kuin se dualismi, se on musta ja valkoinen, niin molemmat on sitä samaa, mutta se, että silloin kun on se oikea hallinto ja tämmöinen, mikä ajaa oikeasti ihmisten etuja ja ihmiset voi vaikuttaa siihen, niin sitten ollaan siis hyvässä järjestelmässä, tämmöinen sivuhuomitus. Mutta tässä puhutaan tosiaan siitä, myös, niin kuin, että on yksi hallinto. Ja sitten tässä puhutaan tästä maailmankaikkeuden peruslaista. Sitten tämä Pete kysyy. En ymmärrä, mikä se laki on.
Katsohan, sinä et ole kehittynyt, Amir vaili. No minähän olen vain lapsi, mutta olen varma, että aikuiset tiedemiehet ja presidentit tietävät sen. Nyt Ami vasta riemastuikin. Aikuiset, tiedemiehet, presidentit. He tietävät kaikkein vähiten. Mikä se laki sitten on? Kerron sinulle myöhemmin. Varmastiko? Mielestäni oli jännittävää saada tietää jotakin sellaista, mistä kukaan muu ei ollut vielä kuullut. Jos käyttäydyt kunnolla, hän taas kiusatteli. Ajattelin lakia, joka kielsi sekaantumisen alempien kulttuurien elämään. Sinä rikot lakia, sanoin voitonriemuisena. Niinkö? Sinä sanoit, että asioihin puuttuminen on laitonta. Nyt olet kuitenkin täällä ja puhut kanssani. Minä en puutu maan kehityskulkuun. Avoin esiintyminen ja joukkotiedottaminen olisi sitä, mutta tämä on osa avustussuunnitelmaamme. Hävisin, kuten aina. Aihe on sangen vaikea. En voi selittää sinulle kaikkea, koska et ymmärtäisi vielä. Myöhemmin kerron ehkä lisää, mutta nyt voin vain sanoa, että avustussuunnitelmamme on kuin lääke, jota annetaan pieninä annoksina. Hyvin varovaisesti. Todellakin hyvin hienovaraisesti. Millaista lääkettä? Tietoa. Mitä tietoa? Ensimmäisen atomipommin jälkeen aluksiamme alettiin nähdä eri puolilla maata. Sallimme sen, jotta ihmiskunnalla olisi todisteita avaruuden muista älyllistä olennoista. Myöhemmin näitä näyttäytymisiä on ollut enemmän. Lähitulevaisuudessa sallimme ihmisten kuvata itseämme. Samanaikaisesti luomme yhteyksiä tiettyihin ihmisiin, kuten sinuun, ja lähetämme viestejä mentaalitasolla. Nämä viestit kulkevat ilmassa, kuten radioaallot, ja saavuttavat kaikki ihmiset. Jotkut teistä kykenevät vastaanottamaan niitä, jotkut eivät. Ne, jotka pystyvät ottamaan vastaan viestejämme, luulevat niitä omiksi ajatuksikseen tai pitävät niitä jumalallisena ilmoituksena. Jotkut kuitenkin uskovat, että me lähetämme niitä ja välittävät viestejämme edelleen. Joskus omien ajatuksensa ja uskomustensa vääristämänä, mutta on myös niitä, jotka pystyvät ilmaisemaan viestimme hyvin puhtaana. Sittenkö ilmestytte koko maailmalle? Jos maa ei tuhoudu ja jos kolme perusvaatimusta toteutuvat, ennen se ei ole mahdollista. Minusta on väärin, että ette puutu kehitykseen kulkuun, sanoin hieman närkästyneenä. Ami katsoi hymyillen tähtiin ja sanoi, kunnioitamme toisten vapautta niin paljon, että annamme heidän rauhassa kulkea kohti omaa ansaittua kohtaloa. Kehitys on hyvin hienovaraista eikä sitä saa häiritä. Voimme vain ehdottaa joitakin muutoksia varovaisesti sinun kaltaistasi erityisten ihmisten kautta. Minun kaltaisteni? Mikä minussa on niin erityistä? Kerron sen ehkä myöhemmin. Nyt sinun on tarpeen tietää vain, että täytät tiedyt ehdot. Se ei johdu niinkään mistään kyvystäsi. Minun on pian lähdettävä, Pete. Haluaisitko tavata minut uudelleen? Olen alkanut pitää sinusta. Minäkin pidän sinusta, mutta jos haluat minun palavan, sinun on kirjoitettava kirja kaikesta, mitä olet kanssani kokenut. Sen vuoksi olen tullut. Se on osa avustussuunnitelmaa. Pitäisikö minun kirjoittaa kirja? Enhän minä osaa. Kirjoita se ikään kuin kaikki olisi satua, mielikuvitusta. Muuten sinua pidetään hulluna tai valehtelijana. Osoita se lapsille. Pyydä apua serkultasi, joka pitää kirjoittamisesta. Kerro hänelle tarina ja hän kirjoittaa sen muistiin. Ami näytti tietävän minusta enemmän kuin itsekään tiesin. Eikö sinua ilahduta kuulla, että ei ole olemassa kehittynyttä pahaa kulttuuria, eikä siis pienintäkään mahdollisuutta, että joku hyökkäisi maahan? Kyllä. Mutta jos te ette vapaudu pahuudestanne ja me silti autamme teitä, yrittäisitte pian valloittaa maailmankaikkeuden muita sivilisaatioita ja käyttää niitä hyväksenne. Kehittyneessä maailmankaikkeudessa valitsee rauha ja rakkaus. Siellä on niin paljon hyvää energiaa, että sen rinnalla atomivoima on kuin tulitikku aurinkoon verrattuna. Me emme voi ottaa sellaista riskiä, että teidän lajina käyttäisi tätä energiaa väärin ja uhkaisi maailmankaikkeudessa valitsevaa rauhaa. Ami, minä olen hyvin huolissani. Kosmisen tuhon uhkako sinua huolestuttaa? Ei vaan pelko siitä, että on jo liian myöhäistä. Myöhäistä pelastaa ihmiskuntako? Ei, vaan mennä nukkumaan. Ami nauroi ääneen. Rauhoitu, Pete. Käydäänpä katsomassa isoäitiäsi. Hän otti taas esiin pienen TV-vastaanottimensa, kun varutuin ilmestyi isoäitini nukkumassa suu puoli avoimina. Hän todella nauttii nukkumisesta, Ami virnuili. Olen väsynyt. Minäkin haluan nukkumaan. Selvä. Kävellessämme pitkin meitä vastaan tuli poliisiauto. Kun poliisit näkevät kaksi poikaa ulkona yksin siihen kelloajan aikaan, he pysäyttivät autonsa.
Nousivat siitä ja tulivat luoksemme. Minä pelästyin hirveästi. Mitäs pojat tekevät ulkona näin myöhään? Toinen poliisista kysyi. Kävelemme ja nautimme elämästä, Ami vastasi rauhallista ja kysyi vuorostaan poliiseilta. Entäpä te? Jahtaatte varmaan roistoja, hän sanoi hilpeästi. Minua hirvitti Amin itseluottamus, mutta poliisista se näytti olevan vain hauskaa. Minäkin yritin yhtyä heidän ilonpitonsa, mutta olin liian hermostunut. Missä olet saanut tuollaisen puvun? Planeetaltani, hän vastasi. Vai niin, olet siis marssilainen? En oikeastaan, mutta olen avaruusolento. Ami oli aivan peloton, minua alkoi huolestuttaa. Ja missä sinun ufosi on? Toinen poliisista kysyi katsoen Amia isällisesti. Ami kertoi totuuden ja poliisi piti sitä lastenleikkinä. Pysäköin sen rantaan veden alle, eikö niin, Pete? En tiennyt, mitä sanoa. Yritin hymyillä, mutta saan aikaa vain typään viirityksen. En uskaltanut kertoa totutta. Eikö sinulla ole laserpyssyä? Virkapuviset miehet nauttivat tilanteesta, kuten Amikin, mutta minä tunsin oloni yhä tukalammaksi. Ei minulla ole aikomusta hyökätä kenenkään kimppuun. Entä mitä teet, jos joku paha tyyppi lähesti sinua näin pyssyn kanssa? Hän osoitti Amia sormella ja teki uhkaavan elen. Jos hän aikoo hyökätä kimppuun, niin minä lamaannutan hänet ajatuksena voimalla, Ami sanoi. Näytähän, miten lamaannutat meidät. Oikein mielelläni, sen vaikutus kestää vain kymmenisen minuuttia. Kaikki kolme nauroivat makiasti. Sitten Ami äkkiä vaikeni ja katsoi heitä suoraan silmiin. Hyvin oudolla ja käskevällä katsella hän sanoi, ette pysty liikkumaan. Niin he lamaantuivat kasvot virneessä ja tyhjä katse silmissään. Katsos, Pete. Näin voit kertoa totuuden, ikään kuin se olisi leikkiä ja mielikuvitusta. Hän kutitti poliiseja nenästä ja veti kevyesti heitä viiksistä. He vain seisovat jäykistynyt himmo kasvoillaan. Tilanteen surkuhupaisuus alkoi hermostuttaa minua. Lähdetään täältä, mennään pois, he voivat herätä minä hetkenä hymänsä, huiskasin. Älä pelkää, he eivät herää vielä pitkään aikaan. Ami selitti napaten kiinni toisen poliisin lakista. Halusin jo karata paikalta kauhuissani. Lähdetään nyt, pyysin häntä. Taas sinä olet huolissasi sen sijaan, että nauttisit tilanteesta. Hyvä on, mennään sitten. Hän sanoi alistuneesti. Hän meni lähemmäksi poliiseja ja komensi samalla käskevällä äänellä. Kun heräätte, ette muista tästä mitään. Seuraavassa kadunkulmassa hän kääntyi kohti rantaa, pois aukiolta, jossa poliisit seisovat. Olin huojentunut. Miten teit sen? Hypnoosin avulla kuka tahansa pystyy tuohon. Luulin, ettei kaikkia ihmisiä voi edes hypnotisoida. Jompikumpi poliisista olisi voinut olla sellainen. Kaikki ihmiset voi hypnotisoida. Itse asiassa he olivat jo hypnoosissa, hän sanoi. Mitä tarkoitat? En minäkään ole hypnoosissa, vaan hereillä. Ami kysyi pilkä silmäkummossaan. Muistatko, kun kuljit pitkin polkua? Muistan. Kaikki näytti sinusta erilaiselta. Kaikki oli niin kaunista, eikö vain? Hypnotisoitko sinä minut? Silloin sinä olit hereillä. Nyt olet taas hypnoosissa. Kuvittelet, ettei elämässä ole ihmeitä, vaan että se on täynnä vaaroja. Siksi kuljet hypnoosissa. Et kuule merta. Et tunne yön tuoksuja. Et näe maisemaa, jossa kuljet. Et hengitä tietoisesti. Olet itse hypnotisoinut itsesi. Olet samanlaisessa synkässä hypnoosissa kuin kaikki ne, joiden mielestä esimerkiksi sota on kunniakasta tai ulkokuori arvon mitta. Kuvittelet, että jokainen, joka ei kulje samassa hypnoosissa, on vihollisesi. Kaikki tämä on hypnoosia. Te olette kaikki hypnoosissa ja kuljette unessa. Heti kun joku näkee elämän kauneuden, hän herää. Hereillä oleva ihminen tietää, että elämä on paratiisi ja nauttii siitä hetkestä hetkeen. Mutta se on liikaa pyydetty näin kehittymättömässä maailmassa. Kuvitella, että joku voi tehdä itsemurhan. Ymmärrätkö, kuinka raakaa on tappaa itse itsensä? Noin kuvailtuunahan se tietysti kuulostaa väärältä, mutta kuinka ne poliisit sallivat kaiken pilanteon? Minä kosketin heidän hyvää puoltaan, heidän lapsen kaltaisuuttaan. Mutta hehän ovat poliiseja. Ami katsoi minua vähän kärsimättömästi ja selitti. Katsos, Pete, jokaisella on hyvä puoli. Se lapsen kaltainen puoli. Kukaan ei ole täysin paha. Jos haluat, voimme mennä vankilaan ja etsiä pahimman rikollisen. Ei kiitos, Ami hymyili. Jokaisessa on enemmän hyvää kuin pahaa. Jokainen uskoo hyvin tekoihin. Jotkut erehtyvät, mutta se ei ole pahuutta, vaan tietämättömyyttä. Kulkeessaan unessa ihmiset muuttuvat synkiksi ja joskus jopa vaarallisiksi. Jos lähestyt ihmisten hyvää puolta, he antavat sinulle sitä, mikä heissä on hyvää. Mutta jos lähestyt pimeältä puolelta, saat vastasi pimeyttä ja pahuutta. Jokainen haluaisi hetkittäin leikkiä.
Miksi maailmassa siis on enemmän onnettomuutta kuin onnellisuutta? Ongelmana eivät ole ihmiset, vaan heidän luomansa järjestelmät. Ihmiset ovat kehittyneet, mutta järjestelmät ovat pysyneet takapajuisina. Väärät järjestelmät tuottavat kärsimyksiä hyville ihmisille. Järjestelmät tekevät ihmisistä onnettomia, mikä taas tekee heistä lopulta pahoja. Hyvä maailmanjärjestys muuttaa pahan helposti hyväksi. En oikein ymmärtänyt hänen ajatuksiaan. Jatkuu luvussa 5 ja luvun 5 nimi on Kaappaus UFOon. Jos kiinnostaa seurata tätä, niin katsi jolla tilata kanava ja laittaa sieltä, että se on se kello päällä, että tulee kaikki ilmoitukset, niin sitten saa ilmoituksen, kun tulee seuraava video. Ja kaikkea muutakin avaruuskulttuurikontenttia ja muuta löytyy mun kanavalta. Ja sinne tulee kaikkea mielenkiintoista, niin suosittelen tilaamaan. Tuossa pari videoa, mitä YouTube teille nyt suosittelee. Kiitos paljon. Video saa jakaa eteenpäin johonkin ryhmiin, jos löytyy jotain sopis meininki. Ehkä sen enkä osa voisi jakaa sinne, niin porukka pääsee sitten siitä perille. Kiitos teille. Nähdään tulevilla videolla. Moro moro.